Onko muuten tuttu liike? Voisiko olla silleen, että sinullakin on tuo iloinen ikänäkö päässyt yllättää? No, ei hätää. Monitehopiilareilla pystyt jälleen mukavasti ja helposti näkemään sekä kauas että myös tähän lähelle. Moikka! Minä olen Instrun someoptikko Arto ja tällä videolla kerron 5 asiaa monitehopiilolinsseistä. 1. Kenelle ne sopivat? Noin 40-45 vuoden iässä meidän silmissä alkaa tapahtua ihan normaaleja fysiologisia muutoksia, jonka takia tuo meidän zoomi ei enää toimikaan ihan samalla lailla kuin aikaisemmin. Silmälasipuolellahan tähän löytyy ratkaisuna monitehollinssejä tai erillisiä lukulaseja, mutta myös piilareista löytyy ratkaisu ihan kaikille, jolla on tommosia lähityön ongelmia. 2. Miten ne oikein toimii? Monitehopiilarin rakenne on sellainen, että se ympyrämäinen rakenne, se rengasmainen rakenne, niin se ulko-osa on kaukoaluetta. Ja mitä lähemmäs mennään sitä piilarin keskustaa, sitä enemmän siinä tulee käyttöön sitä lähilisää. Silmä oppii kyllä tosi helposti kattoon siihen lähelle ja kohdistaan oikeasta kohtaa piilolinssiä, jotta myös se lähinäkö on jälleen kerran tarkkaa. 3. Missä tilanteessa niissä on erityisesti hyötyä? Moniteholla laseilla näkee tosi hyvin myös lähelle. Niissä se lähilisä on tuossa linssin alaosassa, mutta jos kohteet sijaitseekin jossain muussa katsesuunnassa, monitehopiilarit auttaa myös siihen. Niillä ei ole mitään väliä, mihin suuntaan sä katsot. Niiden kanssa sä pysyt harrastamaan niin kuin aikaisemmin, sulla ei ole mitään kehyksiä rajoittamassa ja lisäksi niitä on tosi helppo ja vaivaton käyttää. 4. Miten kauan niihin kestää tottua? No, itse siihen piilariin tottuu ihan parissa minuutissa. Ja se monitehopiilarioptiikan oppii kyllä käyttämään tosi nopeasti. Ja silmä automaattisesti oppii kyllä löytää sen oikean kohdan siitä, mistä linssin läpi katsotaan. Lisäksi monitehopiilareissa on se hieno etu, että ne ei keinuta. Niissä ei tule mitään vääristymiä tänne meidän ympäröivään maailmaan. 5. Miten pääsen alkuun? Ihan aluksi varaa aika piilarisovitukseen, tuu käymään ja harjoitellaan yhdessä ne piilareiden käyttö. Samalla voisi taas myös katsoa ne monitehon lasit kuntoon. On tärkeää, että sulla on sekä piilareissa että sun omissa laseissa voimakkuudet, joilla sä pärjäät ihan sun omien tarpeiden mukaan. Kiitti kun katsoit, tuu käymään, jutellaan lisää, kommentoi ja katso mun videoita. Pysy tällä kanavalla. Moi moi!